auto sammuu tähän. Ei mitään, otetaan Apostolilta kyyti tonne oman auton tykö takaisin tonne. Laitettiin pikkusen kiinni Repsikan oveen vähän. No niin, tämmöstä pyydystä tultiin kattelee Sovantotruksille. Tiedän lähteekö meidän matkaan vai ei, mutta käydään nyt koeajolla ensin. Ois siinä kätten voiteta. En tiedä kuinka syvälle työntää kätensä paskaa, jos tän menee ostaa. Mutta kai se siitä. Käydään koeajalla, jos päästään hinnasta sopuun, niin eiköhän sen siitä sitten parsis kyllä. Sähkötyöt on tehty kaikki kyllä viimeistä päälle hienosti. On viimeisen päälle kaikki. Jos tän nyt ostaa, niin se on varmaan vuoden päästä sitten ajossa, kun saa tiedä sitten. Enää olla vähän kaiken näköistä. Kaiken näköistä. Mutta kai se siitä. Tää melkoinen pyyrys on. En tiedä tätä. Mikäs täällä on? Toppaako tää vitun paska tohon? Nonni. Mikähän mä nyt on oikein menossa? Mennäisikö me tonne? Täällä kun tänne päin koko ajan kallellaan. Laitetaan alas.
Pitäisikö täältä nyt vähän harkita vielä? Tää kävi on. Joka paikka vuotaa öljyä ihan kyrpänä. Ja... Juu, meillä koe jo päättyi tähän, kun auto sammui tähän. Ei mitään, otetaan Apostolilta kyyti tonne oman auton tykö takaisin tonne. Joo. On se melkoista. Ei se mitään. Rahti on raaka, se on semmoista välillä. Vähän tuntuu, ettei välttämättä kauppoihin tuosta päästä. Ainakaan niin kuin minun puolestani. Voisi olla vähän parempiakin laitteita. Mutta katsotaan mitä myyjä meille ehdottaa. Mennään autosta hakemaan tupakkaa, kun hitto ei tullut yhtään kessua mukaan. Mutta jatketaan kohta, kun päästään takaisin tuohon auton tykö hieroon sitä käymään. Toi ei pyöri toi takinmainen rulla, mä en tiedä pitäisikö se pyöri. Tulee se siitä hyvin. Se on muuten koko auki. Häh? Joo, se nojaa laitettavasti. Niin, et se jos Ihan oikein se menee. Joo. Ja siellä on keulassa lukat. Keulassa lukat. Joo. Joo. Toimii. No mä ihan tyytyväinen perään.
Tehdään vähän remonttia siihen. Se mikä käydään ensin katsastaa ja sit ruvetaan jossain kohtaa vähän siistiä sähköjuttuja. Täytyis vielä kokeilla, että päästään parista kilometriä takaisin kotiin päin. Eiköhän me siitä päästä. Täytyy pissää. No niin. Nyt päästiin Palovosta kauppoihin. On viimeistä päälle. Siisti on alaterää ja auravarustusta ja no pieni mukava suhina kuuluu siitä ja siellä on lava kyytissä ja lähdemme työntään kotiin päin. Ikkunakin toimii oikein veivillä viimeisen päälle. Ei tuu sähköhäiriötä niin. Siitä lähdetään sitten puikottaa manuaalilla. Täytyy mennä vaan tuosta polttoaineaseman kautta ensin. Kai tässä paljon kaikkea pientä laitettavaa on, jos haluaa. Mistään ei suhise paineilemaan. Ja kyllä mulla tarkoitus on, että tää saatais sillain mukavaan työkuntoon. Pakkohan meidänkin tämmönen on käydä ostaa, kun muillakin tubettajakollegoilla on kuormureita. Ei vaan. Meillä on sitä niin paljon kaikkea tuossa korjaamolla. Täytyy hakea rikkinäisiä koneita ja korjata ja viedä takaisin ja kauhuja ja kaikkea. Ei oo sitten aina tarvis soitella ja kysellä, että pystyy viemään ja hakemaan silloin kun itselle sopii. Se on tietysti asiakkaallekin mukava. Saa nopeasti sitten laitteensa remonttiin ja remontista takaisin. Meni kamera kuperskeikkaa, meni niskat nurin siltä. Noin. Ja taas ollaan. Sitten pitäisi löytää Nesteen polttoaineasema. Päästään tankille. No on taas outo pitkästä aikaa hämmentää manuaalivaihteesta, kun tottunut näihin automaattivaihteistoihin. Ja kyllä tää tästä lähtee sujuu. Lasin pyyhkiä pelaa. Tosta Rukkiplussasta meille vähän ainetta. Saat tiedä, että ne autoon odottaa siksi aikaan tankkaillaan. Nyt otettiin vähän riisseliä tankkiin. Ja täytyy kyllä pysähtyä johonkin, kun toi Repsikan ovi hemppuu tuossa siihen malliin. Koko ajan etsii nappia, mistä saa ikkunaa pienemmälle, mutta tässä on veivi-ikkuna. Täytyy... Penkki on vähän korkealla ja se ei oikein liiku, mä en saa sitä alaspäin. Täytyy tällainen pikkusen makuultaan ajaa. Yltää kantapää lattia, mukavammin painaa kaasua.
repsikan ovi auki. Se on vähän lukossa vikaa, ei oikein mene kiinni. Kyllä meidän täytyy kohta pysähtyä johonkin, kun se ihan on tollain auki. Oho. Kyllä toivon, ettei tuota sivurampista tuu ketään. Menisiköhän se kiinni päässä, jos mä avaan vähän ikkunaa täältä. Joo. Täytyy topata kohta johon. No niin. Laitettiin pikkusen kiinni repsikan oveen vähän sen. Ja taas mennään. Mites me nyt päästään takaisin päin sitten? Samaa reittiä heittää tuolla ympyrässä vaan ympäri. Jos nyt päästäis Pälkäneelle. No, nyt vähän harjoitellaan ensin, mitenkä se toimii. Nyt se on kai alhaalla.